Eli nyt mä laitan nauhoituksen päälle. Eli moikka vielä kaikille. Tämän päivän aihe on urheiluharrastukset. Ja jutellaan vähän, että mitä liikuntaa harrastat ja harrastatko aktiivisesti liikuntaa. Eli tosi kiva aihe. Ja varmasti paljon tuttua sanastoa, niin yrittää jutella mahdollisimman paljon yhdessä. Ja no, aloitetaan ihan ensimmäisestä harrastuksesta. Lenkkeily. Täällä on lenkkeily, juoksu, kävely, sauvakävely. Onko nämä tuttuja lajeja? Tietääkö kukaan, mikä on sauvakävely? Mä en tiedä. Hyvä. Joo. Osaako joku kertoa? Sauvakävely. Se on, no englanniksi se on Nordic walking, mutta se tarkoittaa sitä, että on sauvat, eli katsotaan sauvakävely. On tollaiset. No, se ei aukaise kuvaa. On tommoiset kepit, sauvat ja niiden kanssa kävellään. Se on Jätti. sauvakävelyä. Eli Kyllä, nopeasti, kyllä. Se pystyy kävelemään paljon nopeampaa kuin sauvoilla auttaa. Kyllä. No, harrastatko juoksua, lenkkeilyä tai kävelyä, sauvakävelyä? harrastan kävelyä, niin kävelin joka päivä noin 6 tai 7 kilometriä. Oi, kivaa. Eli harrastat kävelyä ja kävelet joka päivä noin 6 tai 7 kilometriä. Käveletkö töihin vai käveletkö muuten vaan? Suomen kielessä on hyvä sana, jos minä muistan. Ulkoilla. Joo, ulkoilet, kyllä. Ja mä Hyvä. muistan, se on seudullista, koska minä entisen juoksemista. Joo. Se on liian nopeasti minulle. Kyllä, minäkään en hirveästi Mä tykkää juoksua. Joo. joskun joka aamulla tai late night Aamuisin. aamuisin ja vai tai Juoksen aamuisin. Niinkö? tai iltapäivä Tai iltapäivällä, kyllä. Tai iltapäivällä. joka päivä. Joka päivä, kyllä. Oi. Juoksetko kuinka pitkän matkan juokset? Montako kilometriä? Kilometri 6. Joo. Noin 6 kilometriä. Kyllä. Joo. Ja kirjoitan, mä kävelen, ulkoilen joka päivä noin 7 kilometriä. Kyllä. No, onko joku juossut maratonia? Maraton. Oletko juossut maratonin? Ei. Onko Rila juossut maratonin? Marathon Englanti, joo. Kyllä, joo. Minä osallistun Japanilla. Oho, wow. Joo, Mä olen. Hiudin.
yhden kerran. Talvella hiihdossa. Oh, hiihdossa, Joo. hiihtomaratonin. Wow. Hiihtomarafoni jo. Kuinka monta kilometriä siinä hiihdetään? 50 kilometriä. Hui. Joo. Aivan. Kauanko siinä kesti? Kuinka monta tuntia? Kolme tuntia, joo. Tosi nopea. Tosi nopea hiihtäjä. Wow. Mulla kesti 3 tuntia. Wow. Joo. Onko juoksumaraton, niin eikö siinä ole 42 kilometriä? Mutta hiihdossa Joo, näkyy, kyllä. joo, juoksussa on 42, mutta hiihtomaratonissa 50. Oho, aika hurja. Yes. Juoksin, kyllä. Joskin kuusi kilometriä. Joo, You can see that. eilen mä juoksin 6 kilometriä. Kilometriä. Wow. Mä yritin käydä juoksemassa viime viikolla. Ei tullut mitään. mä harrastan jalkapalloa, niin siinä on kiva juosta, mutta jotenkin en osaa ihan, en tykkää juosta ilman palloa. Pitää olla jotain muuta siinä hauskaa. Joo, no katsotaanpa seuraava harrastus. Uinti. Harrastaako joku täällä uintia? Mä haluan uintia, mutta mä en tiedä. Joo. Mä Mä haluan. harrastan uintia, mutta minä en osaa. Harrastat, mutta et osaa. Yrität. Kyllä. Eli laittaa, mä haluan harrastaa uintia, mutta en vielä tiedä, milloin tai laittaa, missä voisin uida, vaikka näin. Ja mä harrastan uintia, mutta en vielä osaa. Anteeksi? Sanoiko joku jotain? No, käykö joku uimassa uimahallissa ihan muuten vain? Käykö joku uimahallissa? Uimahalli. Mikä on uimahalli? Joo, minä kävin uimahallissa. Uimahallin. Joo, uimahallissa, hyvä. Eli mä käyn uimahallissa, mutta et harrasta, et ui kilpaa, vaan muuten vaan. Vai Mitä? uitko kilpaa? Uida kilpaa. Is it competitive swimming or you're just swimming for yourself? Muuten vaan. Anteeksi, mutta valitettavasti suomeksi. Englanti ei ymmärrä. Anteeksi. Eli joo, eli kilpaa esimerkiksi olympia tai eli saada palkintoja, käydä kisoissa on kilpaa. Joo, minä en osallistuin Kilpailuihin, kilpailuun, joo. joo. Eli uit muuten vaan, koska on kivaa. Joo. Joo. Käyn uimahallissa, mutta en harrasta kilpauintia. Kilpauintia. Saanko minä sanoa, niin kuin harrastan jotain lystin takia, niin kuin Kyllä, joo. vastaan. Kyllä. Eli voi sanoa, harrastan jotain Niin. lystin takia. Kyllä. Eli lysti tarkoittaa kiva, mukava,
hauska. Eli siitä tulee hyvä olo, lysti. Kyllä, harrastan lystin takia. Kyllä voi sanoa, tosi hyvä. Onko viestiä sama kilpailu, no puhu kieli, viestiä? Viesti. Se on erilainen kilpailu. Se on kilpailua, mutta kilpailu voi olla, että on yksin, mutta viestissä on aina vähintään kaksi. Eli siinä vaihtuu se. Ensin on ensimmäinen ja sitten lähtee toinen. Esimerkiksi juoksussa viesti, niin siinä kosketetaan sitä toista ja se lähtee juoksemaan. Joo, mutta kyllä viesti on myös kilpailua, se on vain erilaista. Hyvä. No, katsotaanpa seuraavaa harrastusta. Pyöräily. Pyöräily. Harrastaako joku pyöräilyä? Joo, minä harrastan pyöräilyä. Joo. Kyllä, pyöräilyä. Joka päivä paljon kilometriä. Joka päivä paljon kilometrejä, kilometrejä, kyllä. Minä voin sanoa, että en sanoisin, että harrastan pyöräilyä, mutta tykkään mennä kaupunkien keskustaan, kun on hyvä saa. Kyllä, mutta tykkään pyöräillä kaupungin keskustaan, kun on hyvä sää. Kyllä, ei ole kiva pyöräillä sateessa. Mulla ei ole pyörää, ainakaan Jyväskylässä, joo. Mun pyörä on mun äitin luona. En harrasta pyöräilyä, vaikka pitäisi, se olisi hyvä harrastus. Ja mikä pyörä sulla oli? Mulla taisi olla suomalainen, Jopo. ei, tunturipyörä. Ah, ei. Tunturi, minulla oli tunturi, oi se tulee isolla, koska se on merkki, tunturipyörä, siinä oli kuusi vaihdetta. Se oli hyvä pyörä, mutta se on nyt kotona. Onko täällä jollakin sähköpyörä? Sähköpyörä. Sähköpyörä, siinä on akku. Ne on aika kalliita pyöriä. Sitten on myös maastopyörä. Onko tuttu maastopyörä? Ei, mitä se tarkoittaa? Maastopyörä, se on erityispyörä. Se tulee sanasta maasto. Ja maasto tarkoittaa maata, eli esimerkiksi metsässä pyöräilyä. Ja maastopyörä näyttää vähän erilaiselta, voidaan katsoa maastopyörä. Siinä on todella paksut renkaat. En tiedä, näkyykö tässä. Esimerkiksi tuossa. Siinä on vähän isommat ja paksummat pyörät, eli on helpompi mennä esimerkiksi metsässä, kun on paljon juuria ja maa menee näin. Eli se on vähän kalliimpi pyörä myös. Mun siskolla on maastopyörä. Hän tykkää pyöräillä vähän vaikeammissa maastoissa. Joo. Mulla on tämä pyörä. Sulla on maastopyörä. Joo. Olen joskus kokeillut pyörällä maastopyörällä. Ne on aika kivoja. Joo, laitetaan. Mulla on maastopyörä. Ja joku mainitsi
taisi olla Jevgeni myös, että on Jopo. Tietääkö, se on aika tunnettu. Jopo, se on suomalainen pyörä myös. Hauskan näköinen. Halusin lapsena Jopon. Otetaan tästä. Tällainen on Jopo. Todella söpö pyörä. Niitä on eri värisinä. Monella Suomessa on Jopo, jos pyöräilee huviksi muuten vaan. Eli asfaltilla. Jopolla ei ehkä ole hyvä pyöräillä metsässä. No, Miten Joo, muuten vaan kirjoitetaan? joo, voin laittaa. Lapset tuksavat. Tämä on Muut. suomalainen. Anteeksi. Muuten vaan kirjoittaa noin, mutta kuulin vielä, mitä suomalainen. Tämän suomalainen merkki. Joo, ja tunturi on suomalainen merkki ja Ja mitäs mun. Helkama. Kyllä, Helkama on myös suomalainen pyörämerkki. Hyvä. Tuttuja. Todella hyviä pyöriä. No, missä pyöräilet? Täällä on pyöräilen kaupunkiin, eli varmaan asfaltilla, mutta pyöräileekö joku metsässä metsäpoluilla? Metsäpoluilla. Minä polkupyörä Joo. metsästä. Ja tänään on hyvä saa ja minä otin varastosta oma Joo. polkupyörä. Kyllä, minä polkupyöräilen metsässä. On hyvä sää, niin otin pyörän varastosta. Kyllä, hyvä. No, katsotaanpa sitten seuraava. Mitäs täällä on? Lentopallo. Tässä näkyy lentopallo. Harrastaako joku tai onko joskus harrastanut tai kokeillut lentopalloa? Lapsena. Lapsena. Pelasitko joukkueessa? Kyllä, koulussa. Kyllä. Pelasin koulun joukkueessa. Onko joku muu, joka on pelannut lentopalloa? Tai. Koulussa minä pelasin lentopalloa, mutta minä en Ah. pidä Oli siitä. pakko pelata. Kyllä, oli pakko pelata. Voi Joo. ei. Se on ikävää, kun on pakko, mutta ei tykkää. Minä pilon lentopalloa. Ja, minä opiskelin ammattikoulussa Luxiassa. Me pelamme yksin kerralla viikolla. Yksin, Ja, yhden kerran. Joo, yhden, yhden. yhden, yhden kerran jo Joo. viikolla Viikossa. ja viikossa Viikossa. jo. Joo. Ja, Ja me pelataan yhden kerran viikossa. Onpa kivaa. Todella kivaa. Mä pelasin, tai joo, mä harrastin lentopalloa. Mutta en pelannut joukkueessa. Eli me varattiin porukalla. Onko porukka tuttu sana? no sama kuin Kyllä. ryhmä. Kyllä, sama kuin ryhmä. Hyvä. Eli monta ihmistä. Hyvä. Eli me varattiin porukalla urheiluhalli. Ja pelattiin
lentopalloa kerran viikossa. Se oli todella kiva. Nyt pelaan todella harvoin, koska en ole löytänyt sopivaa paikkaa pelata uudessa kaupungissa. Mutta tykkään lentopallosta todella paljon. En ole hyvä siinä, mutta tykkään lajista. Ja kuinka iso teidän porukka oli? Meitä oli 8 ja välillä enemmän, eli vähintään aina 4 vastaan 4. Mutta joskus oli enemmän ihmisiä paikalla. Ja koska pelasimme pienellä paikkakunnalla, niin hallin maksu oli todella pieni. Noin 60 euroa Per kuudesta kuukausi, kuukaudesta. puoli 6 kuukautta, vuotta. kyllä, puoli vuotta, eli oli todella halpaa, koska olimme todella pienellä paikkakunnalla, kylässä oikeastaan, ja se oli pieni koulu, niin pieni sali, ja se riitti meille. Eli oli halpaa. Isossa kaupungissa on paljon kalliimpaa, koska tosi moni haluaa päästä halliin. Mutta katsotaanpas sulkapallo. Tässä näkyy sulka ja maila. Onko joku pelannut tai pelaa sulkapalloa? Minä pidän sunkapallon pelaamisesta paljon. Minä opiskelen sunkapalloa pelaamista, kun olen nuorena jo. Ja minä pelaan sunkapalloa joka viikonloppu. Ja Niin. minä myös osallistuin ryhmään. Ja me pelaamme kilpailussa. Oi, oletko voittanut paljon palkintoja? Ei voittanut. En voittanut, mutta se on tosi iloinen. Ja, ja kun minä pelaan sun kapaloa kilpailussa. Kyllä. Eli osallistuin ryhmään ja kilpailen Kiitos. sulkapallossa. En ole vielä voittanut palkintoa, mutta kilpailuihin osallistuminen on kivaa. Kyllä, voidaan sanoa, tärkeintä ei ole aina voitto. Eli on myös kivaa osallistua ja kokeilla. No, onko joku muu pelannut sulkapalloa? Mä pelasin lapsena. Mä pelasin lapsena. Oikeastaan harrastin rytmistä voimistelua ja keväällä, kun oli pitkät treenit, tykkäsimme pelata sulkapalloa tauolla. Ja Kyllä. meidän parin välillä oli kilpailu, kenen pari tekee enemmän pomppuja. Oi! Mitä sai, jos voitti? Ei mitään, vain Hyvä mieli. olimme iloisia. Kyllä, eli hyvä mieli. Kuka voitti? Hyvä. Eli pitkissä reeneissä tykkäsimme pelata sulkapalloa tauoilla. Kilpailimme siitä, kuka sai eniten pomppuja. Hyvä. Hienoa, tosi kiva.
Mä en ole harrastanut sulkapalloa, mutta meillä kotona lapsena pihalla oli verkko. Oletteko ollut Mikulun? Harrastanut sulkapalloa, mutta lapsena meillä kotona pihalla oli sulkapalloverkko. Pelasimme sulkapalloa koko perheen kanssa tai naapureiden lasten kanssa. Mutta pihalla on välillä aika vaikeaa pelata, koska tuulee. Niin välillä oli todella hankala lyödä sulkaa, kun se lensi näin. Se tippui heti alas. Eli pihalla on ehkä vähän huono pelata. Minulla on sulkapallo. Joskus mä pelaan nupuri kanssa. Ihanaa, joo, joskus mä pelaan naapurin kanssa sulkapalloa. Kyllä, kiva. Eli mulla on sulkapallo maila ja sulkapallo. Jes. No katsotaan, mitäs vielä täällä on. Mitä muita lajeja? Koripallo. Onko kukaan harrastanut koripalloa? Olen kokeillut koulussa. Tykkäsitkö? En. Voi ei, olen kokeillut koripalloa koulussa, mutta en tykännyt siitä. Joo, no mutta ainakin kokeilit. Tiedät nyt, että ei ole kivaa. Onko joku muu, tai katsooko joku koripalloa? Seuraako joku koripalloa? Joskus on käyn katselemassa sitä. Eli Joo. meidän paikkakunnan, meillä on semmoinen paikkakunnan koriksen joukkue, joka pelaa sitä ammatillisesti. Eli se osallistuu Kyllä. erilaisiin kilpailuihin ja niin. Kyllä. Ammatillisesti. Ja hienosti koris, eli lyhenne ja puhekielessä, niin koripallo on koris, kyllä. Ja lentopallo on lenttis. Ja, eli lentopallo, lenttis, sulkapallo. Tietääkö kukaan, mikä se on? Mikä? Sulis. Ah, sulis. Sulis. Eli jos kuulet sanan lenttis, sulis tai koris, niin se tarkoittaa näitä lajeja. Kyllä, ja jalkapallo. Putis. Jalkapallo, jo. Putis. Kyllä. Eli jalkkis. Hyvä. Tuttuja sanoja. Tai futis. Kyllä, futis myös. Kyllä, futis. Hyvä. Kyllä. No, onko vielä joku koripallo? Joo, mä tukkaan mitä? Koris pelämisestä. Minä usein pelän koris yhteisessä puistossa lähellä asunnon. Kyllä, eli yhdessä ystävien kanssa lähellä asuntoa. Kyllä. Joo. Pihalla. Pelaatko asfaltilla? Minä pelaan puistossa. Puistossa, joo. Onko siellä koripallokenttä? Joo, se on Kyllä. koripallokenttä. Eli pelaan puistossa.
ja siellä on koripallo. Se taitaa mennä yhteen, kyllä. Hyvä, koripallokenttä. Yes. Eli paikka, missä voidaan pelata koripalloa. Hyvä. No katsotaan vielä seuraava, mikä laji täällä on. Jalkapallo, jalis. Tämä on minun lemppari. Mä pelaan jalkapalloa. No pelaako joku muu? Tai katsooko joku jalkapalloa TV:stä? No, minä katson telkarista jo jalkapalloa. Mikä on sun lempijoukkue tai seura? Tärkeä kysymys. Mitäs? Joukkue, eli Real Madrid, Barcelona. Joo, Madrid, joo, hyvä ryhmä. Bayern. Monta jää. Joo. No, mulla ei ole Ei ole fanaatti lempijoukkuetta. jalkapalloja. Kyllä. Eli mulla ei ole lempijoukkuetta. Kyllä. Minä katsoin vain maailmankappi. Joo, minä katson vain maailman kupin pelit. Mitä maata kannustat maailmankupeissa? Argentiina aina. Kannustan aina Argentiinaa. Kyllä. Kun mä katson maailmankuppeja, niin mä kannustan aina Saksaa ja Kroatiaa. Tykkään Kroatian pelaajista todella paljon. Ja mun lempijoukkue on FC Bayern München. Ja olen käynyt Münchenissä siellä itse kentällä ja katsomossa. Oli todella kivaa. Joo, kirjoittaa, että mä harrastan jalkapalloa, mutta en kilpaile enää. Kun olin, kirjoitetaan 14-19, kävin, pelasin joukkueessa ja osallistuin matseihin eli kilpailuihin. Hyvä. Ja mun pelipaikka on puolustaja. Eli pelaan alhaalla. Nykyään pelaan vaan huvin vuoksi. Eli nykyään pelaan vaan huvin vuoksi. En enää kilpaile. No, katsotaan. Seuraava, onko täällä vielä sähly? Sähly. Onko tuttu laji? Olen kuullut, että kaikkialla ei välttämättä pelata sählyä. Siinä on maila ja tuommoinen pieni pallo. Minä näin ensimmäinen. Joo. Mä oon kuullut, että tämä on aika monelle uusi laji, sähly, todella nopea laji. Itse en. Sähly on nopea laji. Mä en itse tykkää sählystä, koska no, mulla on huono näkö. Mulla on huono näkö. Niin en ikinä näe sitä palloa, kun se liikkuu niin nopeasti.
Joo, Suomessa pelataan todella paljon sählyä. Olen joskus käynyt sählypelissä katsomassa sählypeliä. Se on rankkaa liikuntaa. No, kannattaa tämän tunnin jälkeen käydä katsomassa pari videota, miltä sähly näyttää. Se on todella nopeaa. Se pallo liikkuu näin. Siinä täytyy olla todella nopea. No, katsotaan, onko meillä vielä joku laji. Jääkiekko. Suomalaiset rakastaa jääkiekkoa. Pelaako joku tai katsooko joku telkkarista jääkiekkoa? Kyllä, minä katsoin täällä läpiarinassa. Vau, wow, kävitkö ihan pelissä katsomassa? Kyllä. Kyllä, kyllä minä katson. Rohi. Kävin Lapin areenassa katsomassa jääkiekkoottelua. Mä en ole koskaan vielä käynyt katsomassa jääkiekkoa. Mä oon katsonut jääkiekkootteluja telkkarista, mutta tosi harvoin. En osaa kunnolla jääkiekon sääntöjä, niin se on välillä ollut aika tylsää, kun ei ymmärrä, mitä tapahtuu. Mutta onko joku muu harrastanut jääkiekkoa? Opettaja, onko jääkiekkoa puhekieli on jälkis? Jäkis. Tai mitä puhekieli jääkiekkoa? Jääkiekko. Olisikohan jäkis? Mä en ole ihan varma. En ole kuullut hirveän usein. Muistaakseni on olemassa jo, niin jokin niin kuin puhukielen sana varmasti. Kyllä munkin mielestä Joo. on. Mikähän se voisi olla? Kun jääkiekossa on todella paljon omia sanoja, esimerkiksi ylämummo ja tällaisia. Jääkiekko on mulle aika vieras laji, kun mä en hirveästi seuraa sitä. Mutta mun mielestä jäkis. Ei, kun se jäkis tarkoittaa pelaajaa. Okei. Eli täytyy ottaa selvää. Katsotaan jokainen tämän tunnin jälkeen. On ottanut selvä ja se on lätkä. Ai niin, totta Lätkä. kai. Joo. Unohdin ihan. Kyllä, lätkä. Eli se tarkoittaa tätä osaa mailasta. Lätkä. Kyllä. Hyvä. Onneksi joku tietää. Kun ei opettaja tiedä. Hyvä. Unohdin ihan täysin. Mutta kyllähän tuo on tuttu sana, lätkä. Joo, jääkiekossa on muutenkin todella paljon omia lyhenteitä. Kuuntelin joskus, kun jotkut puhuivat jääkiekossa, en ymmärtänyt sanaakaan. Niin. Se ihan kuin he eivät olisi puhuneet suomea. No, täällä on tennis. Pelaako joku tennistä? Pelaan pöytätennistä. Pöytätennistä, eli pingistä. Okay. Onko pieni maila ja valkoinen pallo? Pieni Kyllä. pallo. Joo, se on pingis. Kyllä, eli pöytätennis, niin Suomessa on myös sana pingis. Joo, se on myös kiva laji. Pelaan pöytätennistä, pingistä. Kyllä.
No Mä onko... vedän tennistä Tallinnissa joka viikonloppua ystävien ikänsä. Hän on minun opettaja ja minä on, ja minun taito on koska minä just opiskelen pelata tennistä viime kuussa. Joo, mutta minä harrastan tennistä paljon, koska kun minä pelaan, minä juoksen paljon. Ja tennis on tosi nopea. Kyllä. Ja kun minä voin smash, minä voin rentoutua dressin jälkeen ja Kyllä, koulun lyödä. jälkeen. Juu, Lyödä on se. juoda. Lyödä palloa. Palo. Kyllä. Hyvä. Se on, mä olen kokeillut joskus tennistä, mutta olen todella huono siinä. Ja, mutta se näyttää todella kivalta. Olen joskus katsonut olympialaisissa, kun pelataan tennistä. No, pelaako joku muu? Olen myös kokeillut pelata tennistä, mutta pallo tuli minun päälle. Voi ei. Ja minä päätin, että se ei tule minun harrastaminen. Voi ei. Sattuiko pahasti? Osuiko kovaa pallo? Joo. Joo, että en harrasta tennistä. Voi ei. Todella ikävää. Kun joku lyö palloa, niin se tulee todella lujaa ja se sattuu. No, katsotaanpas, mitä lajia seuraavaksi tulee. Oi. Nyrkkeily. Täällä on nyrkkeily, judo, karate ja kung fu. Onko joku harrastanut näitä tai harrastaako tai katsooko televisiosta? Nyrkkeily. Mä en tykännyt. Joo. Mä en tykkää nyrkkeilystä. Joo. Mä en uskalla katsoa nyrkkeilyä. Nyrkkeilijöiden kasvot näyttää otteluiden jälkeen aika pahalta. Voi olla verta ja mustelmia. Mun mielestä se on aika... nyrkkeily on mun mielestä aika rankka laji. Ja myöskin, jos sinä olet harrastanut sitä aika kauan, se vaikuttaa sinun aivoihin. Kyllä. Niin. Joo, tulee aika kovia iskuja. Niin. Joo, se ei ole helppo laji. Minäkin en pidä tästä urheilulaista, mutta minä seuraisin nuorena, kun me katsoimme kilpailut, koko perhe katsoi kilpailun, koska Kyllä. kotimaassa oli kaksi veljeä ammattilaista ja Joo. ne kilpailivat todella hyvin. Joo. Kaksi veljeä osallistui
kilpailuihin ja he olivat todella hyviä. Joo. Ja yleensä he saivat voiton. Kyllä, yleensä he voittivat tai saivat voiton. Hyvä. No sitten on judoa ja karatea ja kungfua. Minä pidän kungfua, kun minä katsoin ja Kung Fu Panda elokuvia. Se on hyvä elokuva. Minä haluan opiskella Kung Fua tulevaisuudessa, koska minä haluan kautta Kung Fua ja minä voin suojella itse. Kyllä. Minä haluaisin oppia Kung Fuuta, koska voisin suojella itseäni. Joo. Kun mun äiti oli pieni, niin hän harrasti kungfua, mutta hän ei harrastanut kauaa. Hän kertoo minulle aina, että ainut asia, minkä hän oppi kungfu-kursseilla, on kaatua oikein. Minä kun lapsena olin opiskellut kungfua ehkä 3 vuotta. Sitten minä lopetanut, koska se en tiedä miksi. 3 vuotta, mutta sitten lopetin. Minkä värinen vyö sinulla oli? Minkä värinen? Mulla oli sininen. Oho, joo. Mulla oli sininen vyö. En tiedä, miksi lopetin. Onko sininen vyö toinen vai kolmas vyö? Kolmas. Kolmas, joo. Joo. Eli pääsit jo pitkälle. No, jes. Hyvä. Katsotaan vielä. No, tanssia. Harrastaako joku tanssia? Minä rakastan tanssia. Minä harrastan. Rakastan tanssia. Millaista tanssia harrastat? Tankotanssia. Oi! Mä harrastan tangotanssia. Kenen kanssa tanssit tangoa? Onko ei tango, tanko. Tanko, joo, tankotanssia. Kyllä, eli muistakaa, tango ja tanko, eri sana, kyllä. Eli se on yksi. Tanko on millainen tanssi? Anteeksi, tanko? Joo, minä en kuulinut tanko. Joo, eli jo yksi harrastaa tankotanssia. Siinä täytyy olla kyllä hyvin paljon voimaa käsissä. Se on myös hieno laji. Minä harrastin tanssia. Oi, no. Mitä tanssia? Zumba tanssia. Joo. Intensiivi, joo. Minä harrastin zumba tanssia. Kyllä, se on todella intensiivinen tanssi. Mä en ole itse harrastanut zumbaa, mutta mun äiti harrasti. Ja olin silloin pieni, niin istuin aina zumba-tunnilla nurkassa katsomassa, kun muut tanssii. Mutta siinä on todella kivaa semmoista nopeaa, rytmikästä musiikkia. No, joo, kyllä. Mutta valitettavasti Suomessa vielä ei löysi, mitä voi tanssia zumbasta. Joo. Täällä on zumba. Onko? Joo. Kyllä. Minä harrastan mikstanssia. Mikstanssia? Ihanaa. Joo.
Kyllä, joissakin paikoissa harrastetaan zumbaa. Voi olla kyllä vaikea löytää, mutta sitten on, no harrastaako joku hip-hop-tanssia? Minä Hip-hop. harrastin R&B. Oi! Oi, mitenhän se kirjoitetaan? Onko näin? R&B-tanssia. Joo. Joo. Wow. 10 vuotta sitten. 10 vuotta sitten. Varmasti onnistuisi vieläkin. Kyllä. Mä haluaisin harrastaa tanssia, mutta olen kömpelö mun tanssi näyttää hassulta. Eli en ole kovin hyvä tanssija, mutta kotona on kiva soittaa musiikkia ja tanssia vain mukana. No, Mitä se tarkoittaa kömpely? kömpelö, eli vähän kiusallinen, eli ei ole hyvät liikkeet. Aha. Eli Ei oo rytmi, joo. ei ole rytmitajua, kyllä. Eli näyttää vähän oudolta. Mutta kunhan itselle tulee kiva olo, niin se riittää. Olen parempi fyysisissä lajeissa, olen huono musiikissa, mutta kun pitää tapella pallosta, niin se onnistuu. Mutta Joo. no. Ensi viikolla minä tein uimahallissa oma vesitreeni. No, Oi, tanssia. vesijumppaa. No, minä olin työharjoittelussa uimahallissa. Joo, mutta. Niin, piditkö muille vesijumppaa? Eli tuliko sinne ihmisiä ja ohjasit? Ihmisellä, joo. Joo, Joo. eli Joo. ohjasit. Asia koille, joo. Joo, eli se on ohjata. Eli ohjasin vesijumppa tunnin asiakkaille. Asiakkaille. Olen harjoittelussa uimahallissa. Tykkäsitkö? Oliko kivaa ohjata, olla ohjaajana? Todella tykkään. Kyllä. Se on varmasti mukava työ. Joo, todella mukava. Missä uimahallissa on? Onko se Suomessa? Niin, sulta kysyttiin, että ohjasitko Suomessa uimahallissa vesijumppaa? Mitä? Sulta kysyttiin, että ohjasitko Suomessa vesijumppaa? Piditkö? Suomessa joo. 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 Ja kysyttiin, että missä, niin haluatko kertoa millä paikkakunnalla? Lohjalla. Lohjalla, kyllä, eli Lohjalla. Lohjalla Joo. uimahallissa. Mutta jos, kuka se oli, Dan, jos haluat tietää, niin Suomessa varmaan kaikissa uimahalleissa pidetään vesijumppaa. Se on aika yleistä. Kiitos, koska minä en ole nähnyt vesijumpa mahdollista. Okei. Ja mä luulen, Joo. joo. Kannattaa katsoa uimahallin nettisivuilta. Siellä voi lukea aikataulu, koska vesijumppaa ei välttämättä ole joka päivä. Siellä saattaa lukea vaikka aina maanantaisin ja tiistaisin kello 3. Eli
No voidaan katsoa. Katsotaan mun kotikunnan. Eli katsotaan Aalto Alvar uimahalli. Niin katsotaan täältä. Täällä lukee heti vesiliikunta. Vesiliikunta. Ja voidaan katsoa. Eli on eri tasoisia vesijumppia ja ilmoittautuminen, eli sinne pitää ilmoittautua etukäteen monesti. Ja täällä kun selaa, niin näkyy, eli maanantaisin on vesijumppaa, joskus on joka päivä, mutta näkyy mikä kello, milloin, eli mikä kellonaika. Eli kannattaa tarkistaa oman kaupungin tai kunnan uimahallin sivuilta. Ja ne on, kyllä, ja ne on yleensä maksullisia ja pitää ilmoittautua etukäteen, että tiedetään kuinka monta ihmistä on tulossa paikalle. No, meillä on vielä täällä jäljellä, mutta aika vähän aikaa, niin katsotaanpa täältä tällainen kuin penkkiurheilu. Onko tuttu sana? Joo, tuttu. Joo, me puhuttiin jo, että täällä aika moni katsoo urheilua, niin voi sanoa, että mä olen penkkiurheilija. Eli penkkiurheilua, urheilun katsomista. Hyvä. No, otetaan vielä tähän loppuun nopea keskustelu. Eli mitä uutta lajia haluaisit kokeilla? Onko joku laji, mitä haluat kokeilla, mitä et ole ennen kokeillut? Esimerkiksi täällä on parkour ja jotain tämmöistä. Onko Tänä ui? talvella olen kokeillut lasketelu. Oi, tykkäsitkö? Joo, tykkäsin ja heti ensimmäisen kerran jälkeen ostimme mieheni kanssa kaikki tavarat. Heti ensimmäisen kerran jälkeen. Lasketteletko suksilla vai laudalla? Suksilla. Joo. Ostimme miehen kanssa kaikki tarvittavat välineet. Kiva, kuulostaa todella kivalta. No onko jollakin muu joku laji, mitä on kokeillut? Tai mitä haluaisi kokeilla, joku uusi. Haluaisin kokeilla golfia. Minä yritän mini golfia, mutta jos tulevaisuudessa minulla on rahaa, minä haluan kokeilla golfia. Millainen laji se on? Golf. Miten se kirjoitetaan? Ja minä voin kirjoittaa. Joo. Golf. Golf. Golfia. Joo. Golfia. Golfia. Anteeksi. Kyllä, golfia. Minä haluaisin kokeilla golfia. Kyllä. Joo. Minä yritän kokeilla mini golfia, mutta ja minä haluan kokeilla golfia puistossa Joo. tulevaisuudessa. Kokeilla golfia puistossa tulevaisuudessa. Joo. Suomessa golf aika vasta on lähtenyt suosioon. Mun mielestä nykyään aika moni haluaa harrastaa tai kokeilla golfia. Mutta se on kallis. Kyllä. Golfia välineet on maksaa paljon. Kyllä, ja golfratamaksu maksaa myös paljon. Joo, se ei ole halpa laji. Haluaisiko joku vielä kertoa
Mä haluaisin Mä kokea haluaisin. luistelua. Mä haluaisin kokeilla luistelua. Joo. Ja oliko vielä joku, kuka sanoi? Mä haluaisin pelaa cricket. Joo, mä haluaisin pelata krikettiä. Tietää, mutta mä ei ole aikaa nyt. Joo, mutta mulla ei ole aikaa nyt. Toivottavasti pääset kokeilemaan. Se kuulostaa ja näyttää kivalta lajilta. Mä haluaisin aloittaa ratsastamisen. Tykkään hevosista, mutta mulla ei ole vielä varaa ostaa tarvikkeita. Ja täällä Jyväskylässä on aika kallista maksaa ratsastamisesta. Yksi kerta maksaa yli 100 €, niin en vielä ole raaskinut, viitsinyt aloittaa. Mutta kiitos paljon teille kaikille. Oli kiva jutella harrastuksista ja kuulla, mitä harrastatte ja kuinka paljon ja mitä haluaisitte vielä kokeilla. Vielä tulee chattiin kiitos. Ja ensi viikolla taas sunnuntaina on uusi Kimaran striimi. Ja kiitos, Api. Kiitos. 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 Moikka. Moikka. Kiitos paljon. Moi moi. Moikka. Kiitos, opettaja. Moi.